tervetuloa siis kaikille. Ja tämä yhdenvertaisuus on, ja osallisuus, ne on aika semmoisia käsitteitä, joista hirveän paljon itse asiassa puhutaan nykyisin. Ne on jotenkin tullut semmoiseksi, jos ei nyt muotikäsitteeksi, niin ne on aika paljon pinnalla. Ja mä itse asiassa rupesin tässä toissapäivänä miettimään, että niin, yhdenvertaisuus ja osallisuus, että mitä se oikeastaan tarkoittaa. Ja toisaalta meillähän se tarkoittaa aika paljon, koska yhdenvertaisuuden vaatimus on suomalaisessa hyvinvointipolitiikassa tosi syvällä. Sehän on jo perustuslaissa, jossa tunnustetaan jokaiselle, joka ei kykene hankkimaan ihmisarvoisen elämän edellyttämää turvaa, oikeus välttämättömään toimeentuloon ja huolenpitoon. Ja lisäksi tämä perustuslaki asettaa tälle julkiselle vallalle velvollisuuden turvata jokaiselle riittävät ja yhdenvertaiset sosiaali- ja terveyspalvelut ja edistää väestön terveyttä. Eli tämä on aika vahva pohja meillä niin yhdenvertaisuuden vaatimuksesta jo niin kuin tässä palvelukontekstissa. Toki siellä on muutakin siellä perustuslaissa yhdenvertaisuudesta, mutta tässä nyt kun puhutaan näistä palveluista. Ja yhdenvertaisuus niin kuin tarkoittaa hirveän paljon sitä, että kaikki on erilaisia, mutta kaikki on samanarvoisia. Eli yhdenvertaisuus merkitsee eri tilanteissa sitä, että erilaisia henkilöitä kohdellaan samalla tavalla, samanlaisissa olosuhteissa ja tilanteissa. Sitten meillä on yhdenvertaisuuslaki, jossa säädetään syrjinnän kiellosta, yhdenvertaisuuden edistämisestä, muiden henkilöön liittyvien syrjimättömyysperusteiden kuin sukupuolen perusteella. Eli yhdenvertaisuuslain mukaan ketään ei saa syrjiä iän, alkuperän, kansalaisuuden, kielen, uskonnon, vakaumuksen, mielipiteen, poliittisen toiminnan, ammattiyhdistystoiminnan, perhesuhteisen, terveydentilan, vammaisuuden, seksuaalisen suuntautumisen tai muun henkilöön liittyvän syyn perusteella. Eli tämä itse asiassa me aika paljon, kun puhuu jotenkin yhdenvertaisuus, monesti tiivistyy siihen sukupuolien väliseen yhdenvertaisuuteen tai vammaisten ja vammattomien henkilöiden väliseen yhdenvertaisuuteen, mutta sehän on paljon muutakin. Ja sitten tämä yhdenvertaisuuslaki velvoittaa meitä viranomaisia ja työnantajia arvioimaan yhdenvertaisuutta, laatimaan suunnitelmia konkreettisista toimenpiteistä, joilla yhdenvertaisuutta edistetään viranomaistoiminnassa ja työnantajan roolissa. Sitä sovelletaan myös yksityisiin liikelaitoksiin ja arvioinnissa tulisi kiinnittää erityisesti huomiota esimerkiksi siihen, että onko eri taustoilla tulevilla henkilöillä, esimerkiksi vammaisilta tai maahanmuuttajille yhdenvertaiset mahdollisuudet käyttää palveluita tai työskennellä organisaatiossa. Ja se osalta sitä, että miten palvelun tarjoajat vastaavat yhdenvertaisuuden edistämistä koskeviin velvollisuuksiin, miten palvelun tarjoajat vastaavat kielilainsäädännön edellyttämiin velvollisuuksiin, esimerkiksi meidän Terveyden ja hyvinvoinnin laitos ei ole tässä ihan paras esimerkki, koska joitain meillä ei ihan kaikkia olla noudatettu. Tai pyritään noudattamaan, mutta se ei välttämättä aina toteudu. Ja miten palveluiden esteettömyys ja saavutettavuus toteutuvat vammaisten henkilöiden näkökulmassa? Tämmöisiä asioita pitäisi tässä yhdenvertaisuuden kohdalla esimerkiksi arvioida. No sitten toinen jännittävä käsite on tämä osallisuus. No se on ainakin, mitä sillä oikeastaan tarkoitetaan? Se ainakin on selvinnyt, että se on aika monimuotoinen käsite. Englanniksi siitä käytetään usein käsitettä inclusion, ja se on ikään kuin syrjäytymisen vastapari. Ja sillä tarkoitetaan useimmiten kiinnittymistä yhteiskuntaan ja yhteisöihin, jäsenyyden kokemista, mahdollisuutta toimia ja vaikuttaa yhteiskunnassa ja yhteisössä. Toisaalta sitten me puhutaan myös osallisuuden yhteydessä tämmöisestä kuin involvement. Ja se enemmänkin kuvaa sitä, mistä ehkä tänään puhutaan enemmän, asiakkaan osallisuus kuvaa asiakkaan kokemusta ja aitoa osallistumista. Joka tapauksessa tämä osallisuus on huomattavasti laajempi käsite kuin tämä pelkkä osallistuminen, sillä se pitää sisällään oletuksen siitä, että palveluiden käyttäjä voi osallistua päätöksentekoon ja hänen toiminnallaan on jonkunlainen vaikutus siihen palveluprosessiin. Ja yleensä kun me puhutaan tosiaan näistä palveluista, puhutaan tavallisemmin asiakasosallisuudesta, eli siitä, että miten sosiaali- ja terveyspalveluiden käyttäjä, käyttävä yksittäinen henkilö
henkilön mahdollisuudet on tulla kuulluksi ja sopia hoidosta ja palveluista yhteisymmärryksessä sen sote-ammattihenkilöstön kanssa. No minkälaisia edellytyksiä sitten tämä osallisuus niin kuin palveluntuottajan näkökulmasta edellyttää? No ensinnäkin sitä, että tunnistetaan oikeus tulla nähdyksi, kuulluksi ja ymmärretyksi. Ja sitä, että tunnistetaan se, että palvelu on ihmislähteistö, mutta se voi tietysti olla vaikka tuettua päätöksentekoa. Sitten tunnistetaan se, että se on palveluiden käyttäjien näkemysten ja palautteen huomioimista. Se on yhteistyötä. Se on voimavaralähtöistä. Se huomioi mahdollisuudet ja kyvyt. No sitten taas, jos me ajatellaan sitä palvelun käyttäjän näkökulmasta, mikä siinä kohdassa, kun puhutaan osallisuudessa, saattaisi olla keskeistä, niin se osallisuus hoidon ja palvelun suunnitteluun ja yhteiseen päätöksentekoon. Se tarkoittaa muun muassa sitä, että sulla on mahdollisuus määritellä sun omia tarpeita, mahdollisuutta omaan elämään, omaa elämää ja arkea koskevin päätösten tekemiseen, vaikuttamismahdollisuuksia omaan elämään. Ja sitten se, joka ehkä monesti meillä puhutaan ainakin ikääntyneiden kohdalla, että onko siinä mahdollisuus saada apua ja tukea tarvittaessa. Eli tämän tyyppisiä asioita ehkä yhdenvertaisuuden ja osallisuuden piiriin ainakin kuuluu. Ja tässä seminaarissa nyt sitten syvennytään tähän asiakasosallisuuteen ja yhdenvertaisuuden teemoihin, palveluiden järjestämiseen, johtamiseen, ammattilaisten työhön ja asiakkaiden näkökulmasta myöskin. Eli tässä aika laajasti meidän Rauha ja muut RAI-tiimiläiset on taas rakentaneet tämän ohjelman, että me saataisiin tästä otsikkokentästä, näistä alueista, mahdollisimman niin kuin monipuolinen ja laaja kuva. Pystytään sitä huomioimaan näitä asioita aika erilaisista näkökulmista, aika erilaisien niin kuin tulokulmista, erilaisista teoreettisista ja käytännön viitekehyksistä. Eli näillä pienillä sanoilla todellakin toivotan teidät erittäin lämpimästi tervetulleeksi tänne THL ja tähän seminaariin. On tosi ihana nähdä, että teitä on taas näin paljon, joka on tietenkin meidän tiimille ja meille palaute siitä, että näitä kannattaa järjestää. Ja tämä ainakin ohjelma tältä osin on onnistunut houkuttelemaan teidät kaikki tänne paikalle. Kiitos oikein paljon antoisaa seminaaria.